tämmöisen reaktion. Onko tää videokuvausta? Joo, anna mennä. No niin, Tero Järvinen juo tämmösen Helmenpäältä pullon pohjalta niin huikalla 1 tähden jallu. Juhannus 2010. Ja jos mä en selviä tästä hengissä, niin mä annan mun ton liivatekortsukokoelmani niin yläkerran unskille. Ja mä saan sitten se lonkerois juu. Joo. Et sä ota huikkaa, kun mä tiedän. Ei mennyt. En mä viittaa. No.